todella suuri kokemus. Todella suuri kokemus. Varmasti loppuelämäksi tarinaa jos toista ja nimenomaan niitä tunteita ja kokemusta. Mä tiedän, että sä et saa kertoa vielä tietenkään ennen kuin kyseinen ohjelma tulee sitten aikanaan TV5, niin sä et saa siitä juurikaan mitään kertoa. Mutta Juuri kerro, näin. että mullistiko tuo reissu sun maailmaa jollakin tapaa? No varmasti siis monellakin tapaa ehdottomasti mullisti ja anto ääriolosuhteita tavallaan 247 siinä, niin kyllähän se opettaa. Oli tyttö kovilla. Kyllä. Joo, mä en kysele siitä sen enempää, koska siitä me nähdään sitten TV:stä. Joo, me nähdään sitten TV:stä. Itekin näkee sitten TV:stä, että mitähän siellä tuli koettua. Sitä odotellessa. Mutta kun Viivi, sä vaikutat ulospäin ja sä oot tosi tommonen villi ja reipas ja sä oot myöskin tosi rohkea. Sä teet ihan hirveästi kaiken näköisiä. No siis tosta noin vaan käyt ylittämässä Atlantin ja Posse-ohjelmassa sä teet aina niinku ihan sairaita juttuja. Niin onks sussa lainkaan epävarmuutta? On. Siis musta on tosi paljonkin epävarmuutta ja se on semmoinen, mikä on ollut itse asiassa ihan lapsesta asti. Ja mä aloitin 8-vuotiaana lapsimallina esiintymisen ja koulussa mä olin siis äärimmäisen ujo. Siis mä oon aina ollut supliikki-ihminen. Mä puhun kyllä, kun tulee se tilanne ja on tuttuja ihmisiä varsinkin, niin sitten on niinku tarinoita ja juttua lentää. Mutta niinku, esimerkiksi kouluaikaa silloin ala-asteella, niin mä olin niinku todella ujo sisälläni ja aina vähän semmoinen hiljaisempi ja niinku sitten niinku omissa oloissani. Ja mä muistan aina esimerkiksi sellaisen, että kun mä lähdin koulusta kotiin, mun piti ala-asteelta mennä tämmöisen yhden yläasteen pihan läpi kotiin. Ja mua pelotti niin hirveästi kohdata ne isot yläasteelaiset, niin mä kiertelin aina semmoista metsäreittiä, omia ihmepolkuja, niin mä en ikinä kertonut kellekään. Mä en ikinä uskalla kävellä kotiin sieltä niiden ohi, että kun ne kattoo ja mua jännitti. Ja se oli niinku tosi sellaista, että pikkuviivi niinku oman takin alle meni piiloon ja niinku pelotti ihmisten katseet ja niinku sellainen, että musta eli sellainen niin tosi ujo villi luonnonlapsi, joka sit mä niin kiertelin sieltä mettäteitä ja sitten siellä meni semmoinen aita, että mä en niinku päässyt sieltä, semmoinen verkkoaita, niin mun piti kirjaimellisesti niinku tonkia itselleni semmoinen reitti sieltä aidan ali ja mä aina työntää mun koulureppuni sieltä eka ja sit mä ryömin sieltä aidan ali. Ja sit mä kiertelin semmosia kaikkia pusikoita ja yritin olla mahdollisimman huomaamaton ja näkymätön. Ja sit mä loppujen lopuksi aina pääsin kotiin sieltä. Tää oli niinku mun semmonen kotireitti. Et on musta aina ollut myös semmonen pieni pelkurikin, joo. Mut onks sitä enää? Onko se niinku häipynyt sen myötä, kun nykyään sä oot kuitenkin paljon esille ja teet paljon tommosia asioita? No mä luulen, että tavallaan niinku showbusiness ja se maailma siellä lavoilla niin tavallaan pelasti mut ehkä jossain kohtaa. Et sit lapsena, kun mä esiinnyin kuitenkin tosi paljon ja mä huomasin itsekin, että mä niinku heräsin tavallaan ihan eri lailla eloon silloin, kun koulussa sai näytelmisrooleja ja mä rupesin näyttelemään koulun teattereissa ja tämmöistä. Ja sitten ehkä jossain vaiheessa vanhemmatkin niinku hiffas, että tuolla tosta tytöstä niinku tulee ulos jotain niinku uutta. Ja sen takia ehkä äiti sitten veikin mut niinku sinne mallitoimistoon ja sitten lavoille muotinäytöksiin mukaan. Ja siellä niinku se pilke tavallaan syntyi sit niinku mun silmään siinä touhussa. Ja näin, että sitten mä menin jossain vaiheessa, olisiko mä ollut 11-12-vuotias, niin tämmöiseen esiintymiskoulutukseen. Että mä menin ihan esiintymiskouluun tämmöisille kursseille. Äiti vei mua Helsinkiin joka viikko iltaisin niille tunneille. Ja siellä sitten niinku tavallaan muut alan konkarit, jotka oli ollut juontajia ja kokeneita esiintyjiä vuosikausia, niin kolui musta ulos sen niinku semmoisen pienen esiintyjän silloin ja niinku opetti ja sitten taottiin niinku tavallaan sitä epävarmuutta pois ja ihan niinku semmoisista pienistä kehon eleistä ja kielistä saakka. Esimerkiksi, että jos mun peukalo oli piilotettu nyrkin sisään, niin mulle sanottiin, että mä niinku piilotan mun vahvimman sormen tavallaan ja niinku sen vahvuuden ja että niinku tämmöisillä pienillä kehon liikkeillä ja eleillä, että jos mä rentoutan sen kädenkin, niin mä pystyn feikkaamaan tavallaan sen, mua ei jännitä, vaikka mun sisällä olisikin se, että siihen vaikuttaa niin moni asia, että tavallaan mut koulittiin ehkä myös peittämään se jännitys tai tunnistamaan itsestäni ne piirteet, mitkä paljastaa sen, että mä olen jännittyneessä tilassa ja ehkä pelkään jotain. Ja sehän on tavallaan esiintyjälle tosi tärkeää osata olla sujut sen tilanteen kanssa ja hallita se tila ja itsensä. Niin tavallaan sieltä koulusta mä opin ne ja sitten totta kai vuosien mittaan kun meni eteenpäin ja tuli lisää esiintymiskokemusta ja
oli mukana näytelmissä ja lavoilla, niin sitten totta kai se niinku tavallaan tuli tutuksi ja tulin sinuiksi itseni kanssa ja opin hyväksyyn itteni. Sitten pikkuhiljaa niinku varmaan lopullisesti löysin sen rauhan ehkä vasta sitten nyt ihan viime vuosina, mutta niinku... No jos olet löytänyt sen jo, niin se on hyvä. Kyllä se on vielä. et kyllähän mä oon niinku järjettömän epävarma. Ehkä niinku ihan lähimmäiset ihmisethän sen tietää, että aina kun on jotain isoja merkittäviä juttuja tullut ja näitä tilanteita eteen, on saanut uusia mahdollisuuksia, niin kyllä mä siellä kotona, ehdottomasti, ja varsinkin että niin kun, kyllä mä siellä kotona jatkuvasti kyselen, että miten se nyt meni ja oliks mä ihan pöliä ja niinku, miten tää nyt ja niinku, on tosi epävarma kyllä. Et toki se on niinku sit siellä, että mä ehkä uskallan niinku näyttää sen just siellä tutussa ja turvallisessa ympäristössä ja niinku kuka tahansa ihminen, mutta oon mä kyllä oppinut tosi hyvin sitä niinku käsitteleenkin ja mitä enemmän sitä tekee, niin se enemmänhän sen kanssa sujuuksi tuleekin, että tänä päivänä, kun mä itse pidän esiintymiskoulutusta ja on myös itse valmentamassa samalla lailla niitä junioreita ja vähän vanhempiakin, että samassa tilanteessa, missä mä itse olin silloin junnuna siellä kursseilla, niin nyt mä vedän itsekin vastaavia tunteja ja aina paljastan joka ikiselle oppilaalle, jotka jännittää tosi paljon, niin sen, että kyllä muakin on jännittänyt ja jännittää edelleen. Mutta että sen kanssa ehkä sit oppii elää ja ehkä siinä on sitten sekin, että sit kun sinne lavalle menee ja sitten tavallaan kun se tulee tutuksi ja oppii ne rutiinit, niin sitten myös ne pelastaa. Että nykyään sit onneksi siinä on se, että sit kun se tilanne tulee siihen eteen ja mennään lavalle ja show must go on, niin sitten se vaan vie mukanaan, että sit mä aina niinku unohdan sen jännityksen siinä matkalla. Mutta kyllä se aina ennen on ihan järjetön ennen sitä H-hetkeä. Ajattelet sä, pidät sä itseäsi rohkeana ihmisenä nykyään? No mitä tulee niinku haasteisiin ja just näihin tämmöisiin, niinku just vaikka tää purjehdus tai posseen lähtökin alun perin, niin kyllä mä niinku oon pohtinut niitä ja jännittänyt niitä ja ihan posse itsessäänkin oli mulle niinku todella iso juttu, mitä mä jännitin niinku todella paljon alkuun, että mitä siitä tulee ja mihin mä oon itteni laittanut mukaan. Ja ihan samalla lailla Voitolla yöhönkin oli silloin jossain vaiheessa, kun MTV:llä tehtiin sitä ohjelmaa. Ja Tanssii tähtien kanssa silloin kauan sitten, niin ihan joka ikinen näistä on ollut sellainen, mitä mä oon todella paljon epäillyt. Mutta sitten mä aina niinku oon ajatellut asioita ehkä siltä kantilta, että sillä positiivisella energialla, minkä mä haluan niinku säilyttää mun elämässä tärkeimpänä tämmöisenä ohjenuorana, niin sitten mä oon ajatellut, että ei vitsi Viivi, että sano aina itselleni, että jos et sä tätä tee ja jos sä nyt oikeasti vaan jännität ja epäilet ja meet niinku kuoreesi, että en mä ehkä tässä pärjää ollenkaan ja mitä mullekin käy, niin sit jotenkin mä ajattelin, että ei vitsi, että jäisi niin hirveästi kokematta ja oppimatta ja näkemättä ja tuntematta ja sitten tavallaan se kaikki kohtaaminen ja tunteminen ja kokeminen niin painaa niin paljon enemmän kuin se pelko. Niin mä haluan tarttua siihen. Ja siitä ehkä se rohkeus tulee, siitä ilosta niin kuin saada kokea jotain ihan mieletöntä ja jotain sellaista, että ajattelen ennemminkin aina niin, että ei vitsi, että miten rikas mä oon henkisesti, kun mä oon saanut tämän jutun tehdä ja kokea ja nähdä ja jakaa muiden ihmisten kanssa. Niin sitten tavallaan siitä tulee se rohkeus aina hypätä uudestaankin. Niin ja siis sullahan on hyvin spesiaali työ, jonka kautta sä pääset nimenomaan kokemaan ja näkemään kaikenlaisia tosi hienoja ja isoja ja siistejä juttuja. Mutta se, mikä julkisessa työssä on myöskin tietyllä tapaa raskasta, niin on se, että sit kaikki se, mitä sä käyt itse sisälläsi henkilökohtaisessa elämässä, oman pään sisällä läpi, niin mikään se ei saisi niinku kauheasti näkyä ulospäin. Ei saiskaan. Sehän siinä onkin. Että tavallaan monet artistithan on tehnyt laulujakin ihan siitä ja ne näkyy sanotuksissakin, että laittaa se hymy naamalle vaan ja just tää show must go onkin niinku, että tavallaan mikään henkilökohtainen ei saa ikinä pysäyttää sitä. Se on myös aika raskasta pitää yllä kaiken aikaa, kun sit kuitenkin se oma elämä menee vuoristorataan. Totta kai menee, ihan niin kuin kellä tahansa. Ja jokaisella ihmisellä on niin kuin päivänsä ja voi olla joskus kipeänäkin ja voi olla mitä tahansa juttuja, mitkä niin kuin siellä saattaa vähän painaa. Mutta sitten niin kuin jokaisessa työssä on omat vaatimuksensa, että sit mä yritän tavallaan aina miettiä. Mun isoveli joskus sanoi mulle
kauan sitten, kun mä lähdin näihin hommiin ja sitten mä jotain valittelin, että ui kauheata, että en nyt tiedä, että miten tää menee ja jotain oli raskasta ja pelotti ja jännitti ja sitten sanoi mulle, että itsepähän oot ties valinnut. Tosi kiva tällainen isoveljellinen helpotus. Huolehtiva neuvo. Joo, oikein ihana, kiitti vaan. Hei, millaisia keinoja? Mutta siitä tuli sellainen, että no niin, että niin onkin, että loppujen lopuksi se, mitä mä teen, niin se on se, mistä mä nautin ja mitä on kiva tehdä, niin sit kyllä se jokaisessa hommassa on omat hyvät ja huonot puolensa, että toki tässä se on osa sitä, että pitää sit kantaa se aina, että piilottaa ne semmoiset pahimmat fiilikset. Millaisia keinoja sulla on siihen ollut? Mä tiedän, että esimerkiksi sun missivuoden aikana, niin oot puhunutkin siitä avoimesti, että rupesi ikään kuin menemään vähän liian lujaa, että pää ei pysynyt siinä kaikessa mukana. Joo, siis tähän siinä varsinkin on itse asiassa, mitä mä mietin, että varmaan monilla muillakin, jotka tulee julkisuuteen erilaisten julkisten töiden kautta, on se sitten laulaja tai näyttelijä tai mikä tahansa juontaja tai mikä tahansa esiintyjä, että joka tulee tolleen isolla kaavalla rymähtää isojen medioiden listoille, niin kyllähän se on ihan kelle vaan aina semmoinen uusi paikka, missä täytyy oppia se uusi elämänrytmi ja meno. Ja varsinkin, jos on niin nuori kuin mäkin olin silloin, kun mä aloitin, niin kyllä siinä on pienessä päässä kantamista. Mutta että tavallaan kiitos luojan, niin mulla on ollut todella hyvät vanhemmat ja on edelleen onneksi, että äiti ja isä on ollut mulle semmoiset oljenkorret ja sellaiset jalkojen maassapitäjät, jotka kertoo aina, että missä mennään tavallaan. Ja sitten aina kun heidän kanssa juttelee, ja itse asiassa tänä päivänäkin ennen kuin mä hyppään mihinkään oikeastaan, niin mä juttelen aika paljon heidän kanssaan ja kyselen, että miten he tälleen katsojan silmin kokee, että tyttärenä katsoen mua tai sitten ihan vaan esiintyjänä, että miten he kokee tätä hommaa, että onko tää nyt järkevää? Ja että se on hyvä, että elämässä on sellaisia pilareita, joihin voi tukeutua ja se on se lähipiiri ja totta kai ystävät. Ja sit mä oon kuullut, että sä oot myöskin vähän hihuli. Joo, mä oon äärimmäinen hihuli. Että sä saat voimaa ja energiaa sellaisista asioista, kuten meditoinnista ja sit sä luotat tosi vahvasti sun vaistoihin. Ja joo. Sulla on jotain voimakokemiakin. Joo, on mulla aika paljon kaikenlaisia semmosia ja luonto on ehkä se, mistä se kaikki kumpuaa. Että mä oon lapsuudessa viettänyt tosi paljon aikaa, mun sukuhan on pohjoisista, tuolta Paalajärveltä Lapista ja Pumpaset sieltä kotoisin. Ja mä oon viettänyt tosi paljon aikaa elämästäni siellä pohjoisissa ja lapsena juossut siellä tukkatakussa paljasjaloin pitkin mettiä ja sieltä ehkä se rakkaus siihen luontoon kumpuaa ja eläimiin ja aina ollut lemmikkejä ja semmoiset maanläheiset arvot on ehkä tullut sieltä ja ne on ollut niin vahvoja tietysti mitä lapsena kokee, niin ne jää varmasti ihmisellä kuin ihmisellä sinne sydämeen sit loppuelämäksi, niin ne on kyllä mulle edelleen, että mä tavoittelen niitä vieläkin ja sen takia esimerkiksi mulla on koira, saksanpaimen koira Luna. Ja sä oot ihan koira-ihminen henkeä ja vereen. Joo, siis oikeastaan eläinihminen, että ihan eläin kuin eläin, että kyllä mä rakastuin silloin voitoluyössä niihin käärmiin, joiden kanssa mä tein sen käärmetanssin silloin, että alkuunhan se pelotti ihan hirveästi, mutta kyllä mä pikkuhiljaa kun niihinkin tutustui siihen eläimen toimintaan ja siihen luonteeseen, mikä tää eläin on, niin pikkuhiljaa rupesin huomioon, että oi vitsi, tääkin on kiva eläin. Et eläin kuin eläin toisaalta, että mä oon tosi tämmönen mä rakastan sitä, että säilytetään luonto ja ylläpidetään sitä semmoista harmoniaa ja tasapainoa, että jotenkin mä ajattelen tosi vahvasti niin, että tuolla luonnossa, siinä alkukantaisessa puhtaudessaan, niin siellä on kaikki se, mitä ihminenkin tarvitsee. Että tavallaan kaikki muuhan tässä on tavallaan ihmisen itse rakentamaa semmoista ylimääräistä matkan varrella mukavuutta ja semmoista nykyaikaa. Mutta sitten se ihan perimmäinen, mitä ihminen tarvii, niin sehän on tuolla puhtaassa luonnossa. Et tavallaan se ravinto, millä me pysytään elossa ja happi, mitä hengitetään ja sitten ihan se henkinen puoli, että kyllä kun mä sen koirani kanssa tuolla päivittäin maalla pyörin metsälenkeillä, niin kyllä mä nautin tosi paljon siitä hiljaisuudesta ja luonnon semmoisesta kauneudesta ja jotenkin tuntuu, että se tuulikin kuiskaa joskus korvaa ja puut
hamisee tietyllä tavalla, humisee siellä ja niin lehdet. Ja sitten kun sinne pysähtyy istuskelee johonkin kivelle tai pohjoisissa tunturissa ja kuuntelee ja näkee jotakin pöllöjä tai muita eläimiä siellä erämaissa, niin kyllä se on niinku semmoista pysäyttävää jotenkin ja saa niinku miettiä semmoisia elämän tosiasioita jotenkin. Että se on niinku mulle semmoinen, minkä mä haluan pitää tosi lähellä itteeni, että mä toivon, että mä en koskaan unohdakaan niitä asioita. Mites toi meditointihomma, vieläkö sä meditoit ja hengittelet ja mitä se niinku oikeastaan sulle tarkoittaa? Tämähän on tosi trendikästä nyt. Se on tosi trendikästä nykyään. Joo. Mäkin eilen illalla, kun en millään saanut unta, niin mä yritin tehdä niitä meditatiivisia harjoituksia. Ei se auttanut mitään. No siis mä kyllä... Niin kyllä, mutta sitten niin nukkumaan menee usein, että mä oon oikeastaan tosi huono nukkuja, että jos on mitään mekkalaa tai pieniäkin ääniä, niin mulla on aina tosi vaikea nukahtaa. Joo, sama. Ja niinku pitää saada semmoinen hiljaisuus ja niinku mielellään pimeyskin, niin sitten pystyy sillain vaivuttaa mielensä siihen uneen, että muuten vähän semmoinen, että koko aika jotakin päässä pyörii, vaikka aina sanotaankin, että pieni pää, niin älä turhaan rasita sitä. Niin mä just mietin, että aika jännä, että sulla pyörii asioita, vaikka se on noin tasainen kuitenkin. Joo. Sä teet siis iltaisin nimenomaan niitä? No ei siis ihan mihin kelloaikaan vaan, että tuolla niinku reissun päällä, kun mä käyn vaeltamassa tai muuta niinku maailmalla pyörimässä, niin silloin mä tykkään tosi usein myös meditoida silloin, kun aurinko nousee ihan jossain luonnossa ja ulkotiloissa. Että jotenkin se aamuauringon niinku ensimmäiset säteet ja se niinku nousu sieltä, niin siitä tulee semmoinen hyvä fiilis ja startti päivään. Ja sitten kun sen aloittaa sillä, että tyhjentää ajatukset ja keskittyy siihen hetkeen ja läsnäoloon ja niinku tilanteeseen, niin sitten jotenkin sen jälkeen, kun vaikka puolisen tuntiakin tai 15 minuuttiakin, jos ei nyt ole aikaa niin hirveästi, niin viettää siinä hiljaa omissa ajatuksissa ja menee itteensä, niin tavallaan niinku siinä tyhjentäessä sitä päätä, niin sen jälkeen, kun se päivä alkaa, niin on paremmin läsnä ja pystyy havainnoimaan asioita. Ja jotenkin mä koen sen niin. Ja siitä löytyy tietysti aina semmoinen, että mä usein esimerkiksi meditoidessani pohdiskelen semmoisia asioita, mitä mä arvostan ja mistä mä oon kiitollinen ja mitkä mä koen niin kuin hyvänä ja näin. Niin sitten siitä tulee jotenkin semmoinen rauhallinen fiilis, että hei, mulla on kaikki tosi hyvin. Ja sitten kun se on ohi se hetki, sitten on semmoinen, että no niin, tästä nyt päivä alkaa. Niinku, tulee semmoinen, niinku, että tavallaan se on semmoista mental trainingia ehkä itselleen, että pitää se niinku vipa yllä. Mutta tämä meditaatiohan mulla niinku alkoi siitä, että mulla oli 2010 tämmöinen life coach mun elämässä puolisen vuotta, Sanna Mämmi. Sanna, jos on kuulolla, niin terveisiä, huipputyyppi. Ja Sanna opetti mut itse asiassa just kuuntelemaan sisintäni ja kohtaamaan pelkoja ja niin kun löytämään sen semmoisen rauhan ja uskalluksen olla puhtaasti ja rohkeasti oma itseni ja sanoa omatkin mielipiteet asioihin, että mitkä käy ja mitkä ei. Ja sanoa ne ääneen. Ja niin kun siellä yksi tärkeimmistä harjoituksista oli tämä meditaatio, että löydettiin aina se rauha. Ja varsinkin silloin, kun kaiken hulinan keskellä näissäkin bisneksissä, mitä mekin tässä touhutaan työksemme, niin aina ollaan useasti niin kuin keskellä kaikkea ja keskellä niin kuin kaiken näköistä ja aina ollaan siellä ja täällä ja ehditään vielä tonnekin. Kaiken sen niin kuin keskellä tavallaan se hetki, että hiljennyttiin siihen meditaatioon, niin se oli niin kuin ehdottomasti yksi tärkeimpiä asioita, mitä mä koin, että on auttanut mua nyt ihan elämässä ja tällä urallakin. Että silloin Sannan kanssa tehtiin niitä meditaatioharjoituksia, hän ohjasi mua alkuun, kunnes mä opin niin kuin itsekin meneen siihen mielentilaan. Ja niin kuin, se oli semmoinen hetki, että mä hiljennyin ja oikeasti rauhoituin. Että niin kuin loppuu se järjetön jatkuva juoksu edes hetkeksi. Ja sitten mä huomasin, että se on kyllä tosi tärkeää. Ja sit mä halusin säästää sen mun elämässä, että vaikka sit lopetettiinkin, että jossain vaiheessa Sanna sanoi, että no hei, että sä pärjäät ihan itsekseen jo, että nyt et ole enää ihan niinku sekaisin, että mihin suuntaan mennä itseskaan, että ei muuta kuin tsemppiä vaan ja näin. Niin sit sen jälkeen mä säästin sen jotenkin tuossa mun elämän rytmissä. En mä tietenkään joka päivä sitä ehdi tekee, mutta pyrin aina silloin tällöin. Ja samoin mulla jäi sit myös se kiitollisuuspäiväkirja sieltä Life Coachin Sannan käsistä. Että silloin se alkoi sillä, että kirjoitin aina ylös niin kuin viikkotehtävänä tavallaan asioita, mistä mä oon kiitollinen elämässä. Ne saattoi olla ihan pieniä juttuja,
vaikka just joku hyvän ystävän kanssa jaettu hetki, jolloin tuntui niin kuin, että on maailma taas parannettu ja näin, niin että sellainen vaikka oli se aihe tai mikä tahansa, niin sitten sen life coach-sessioiden jälkeenkin, niin senkin mä itse asiassa tähän päivään saakka säästänyt ja mä kirjoitan edelleen sitä kirjaa. Toki se on muuttunut aika paljon, että nyt mä en enää keskity vaan niihin asioihin, mistä mä oon kiitollinen, vaan nyt mä niinku tavallaan mental treenaan itteeni muutenkin, että se on vähän semmoista niinku filosofista pohdiskelua, mä puran sinne niinku ajatuksia ja tunteita ja mun kokemuksia ja mietiskelen sitä, että mitä ne on antanut mulle ja mitä mä oon niistä oppinut ja itsestäni oppinut. Ja sitten tavallaan aina sen hetken jälkeen, kun on kirjoittanut sitä tekstiä, niin huomaa aina, että ei vitsi, että onpahan tässä nyt tullut taas opittua jotain uutta. Että se on hieno juttu. Yle Puheessa Tuija Pehkonen. Ja täällä on myöskin Pumpasen Viivi paikan päällä. Ja Viivi, mä soitin sun, vois varmaan sanoa, että sun parhaalle ystävälle, jonka kanssa oot siis ollut ystäviä ihan tommosesta vaahtosammuttimen kokoisesta saakka. Eli siis... Joo, hiekkalaatikolta. Joo, Essille. Ja Oi, ihana Essi. mä kysyin, että minkälaisia muistoja löytyy sieltä, ihan jos palataan niin kuin lapsuusvuosiin saakka. Me ollaan molemmat oltu ihan pienestä pitäen tosi semmoisia voimakkaita persoonia ja temperamenttisia naisia, niin on kyllä ollut välillä lähetty ovet paukkuen sieltä kaverin luolta pois ja sitten ollaan pari päivää oltu, että toi ei ole enää mun kaveri, mutta aina ollaan saatu sovittua, mutta se on se, että kun on välillä niin suuret näkemyserot, mutta kun on vahva luonto, niin me molemmat ymmärretään toisemme varmaan senkin takia kaikista parhaiten. Ja sitten jotenkin semmoinen on ollut mieleen, että mulla on ollut jotenkin tosi luovia, niin kuin pienestä pitäen molemmat. Ja luonnonlapsia oikeastaan, että luonnossa pari ollaan tehty asioita, mutta yksi semmoinen, mikä mulla tulee tosi vahvasti mieleen, oli kun me perustettiin semmoinen 2 naisen bändi. Ja tää oli joskus alle 10-vuotiaana. Ja sitten me mietittiin, että miten me annetaan sille nimeksi. Me otettiin Suomi, Englanti, Suomi sanakirja siihen eteen ja sitten katsottiin, että mikä nimi näyttäisi kaikista makeimmalta kirjoitettuna ja lausuttuna. Ja no sitten me päädyttiin lottoon tämmöiseen appendicitis, eli suomeksi umpilisäkkeen tulehdus. Kyllä. Me todettiin, että kukaan ei tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta se kuulostaa tosi makealta. Että vitsi, käytetään sitä, se on meidän bändin nimi. Ei sit mitään, otettiin C-kasetit käyttöön, pistettiin Viivin huoneeseen studio pystyyn ja multa mikin lainaa. Ja sit me laulettiin, otettiin omat soolot ja vedettiin sinne nauholle vähän Kaija Koota. Ja oli kyllä semmoiset, että sit mä pidin aina jotenkin Viiviä tosi hyvänä laulajana. Ja sit kun mulla on tämmönen nasaali ääni, niin sitten Viivi sen kun pisti aina mankkaa uusiksi ja ei lataa sen taas alkuun ja Essille taas leitä päälle, että kun aina kuulosti laulut huonolta. Ja se oli jotenkin semmonen, että hirveästi tykästi Viivin kanssa laulaa ja tehdä kaikkea, rakennella majoja ja muuta ja Viivi kiipeili männyn latvoihin ja tämmöistä koheltamista se on vähän ollut, mutta on pelkkiä hyviä muistoja hirveän paljon. Osa varsinaisesti yhtä niin voimakkaasti tuoda esiin, mutta muistoja. Aikamoiselta kuulostaa tuo lapsuus. Mä luulen, että tähän, että tässä oli nyt niinku kertarysäykselle tarpeeksi purtavaa. Mutta mites Essi, minkälaisiin tilanteisiin te olette joutunut tai päätynyt, kun yhdessä olette puuhastellut? Kun Viivi on kuitenkin hahmo, jonka puoli Suomea tunnistaa, niin Kyllä. miten kun te liikutte yhdessä, menette eri paikkoihin, miltä susta on niinku, tuntuu olla siinä vierellä ja seurata sitä kaikkea? Sanotaan, että tälleen niin kuin nykypäivänä se on ihan, mä en itsekään enää niin kuin juurikaan kiinnitä huomioon siihen ja muuten ja se tulee ikään kuin Viivin kautta, mutta sanotaan, että silloin niin kuin mistä, kun Viivi valittiin Miss Suomen, niin ne ihan ekat vuodet siitä, niin välillä se on musta niin kuin toisaalta tosi kun kiusalliseltakin, että mä tiedän, että kukaan ei katso mua, kun me kävellään kadulla tai mennään leffaan puhumassa tai syömään, mutta ne katsoo Viiviä, mutta jotenkin se on mun tosi semmoista, että mulle ei mun mielestä ei ollut niin kauhean kiva edes liikkua mukaan yhtään kanssa missään julkisesti, koska kaikki tie siellä suustelee ja se on vähän semmoista, se ei ollut ehkä mulle ominainen paikka olla ja viettää kaverin kanssa aikaa, mutta sanotaan sitten, että Viivin ansiosta sanotaan, että se on muuttunut sille, että mullakin on Viivin kanssa helpompi olla tuolla ympäristössä, kun se on niin kuin rentoutunut
sen julkisuuskuvankin kanssa todella paljon vuosien saatossa. Ja se on niin kuin nykyään ihan täysin oma itsensä, ihan sama missä se liikkuu. Niin se on jotenkin itsellekin vapauttanut sitä tilannetta, että kenenkään ei tarvitse olla ja esittää yhtään mitään, että saa vain olla ihan just semmoinen kuin on. Yle Puhe. Siinä siis Viivi sun paras ystävä Essi, joka kertoo paljastuksia mennestä. Mikä tää oli? Umpilisäkkeen tulee. Siis mä en tiedä, mistä toi Essi muistaa nämä kaikki jutut. Siis Ja paljastaa vielä julkisesti. Joo, ei kun, siis ihan oikeasti, mä en edes muistanut mutta heti kun se tarina alkoi tossa, niin mä repesin nauruun. Siis mä repesin tässä niin kovan, siis mä en käsitä, kuinka jotkut muistaa tommosia. Sehän oli ihan hirveä. Ihan hirveä Ihan nimi. kamala nimi, kyllä. Miten voi olla niin kaksi oikein järjen jättiläistä, että katsotaan sanakirjasta joku mageen näköinen sana ja käytetään sitä. No mut Viivi, tossa Essi vähän kertoi, että olette molemmat aika tulisia luonteita ja tämmöisiä temperamenttisia. Niin ollaan. Miten te sovitte teidän riidat? No siis onneksi, thank God, me ei kyllä Essin kanssa olla ihan hirveästi riidelty sillain niinku pahoja riitoja. Niin, että niinku ollaan mekin kyllä käyty niinku pari kertaa semmoiset isot vaiheet elämässä läpi, että onhan tässä nyt reippaasti yli 20 vuotta vietetty yhdessä. Niin, että on ollut sellaisia tilanteita, että on mennyt jonkun aikaakin, että ollaan puhuttu uudestaan, että on pitänyt niinku sulatella asioita tavallaan, että ollaan oltu eri mieltä, että miten nämä hommat on mennyt, tai on käynyt just jotain vastoinkäymisiä. Mutta se, että se on se tosi ystävyys, mikä niinku siellä kantaa ja ne jaetut hetket, mitkä merkitsee niin paljon enemmän kuin joku erimielisyys jostain, että se on se, mikä siinä on tavallaan aina kantanut takaisin ja tuonut takaisin. Ja sitten itse asiassa nyt niinku viimeiset kuinkahan monta vuotta jo, niinku vuosia jo niinku vietetty aikamoisessa semmosessa, mä sanoisin, että niinku ihanassa harmoniassa, mitä mä niinku arvostan tosi paljon, että me ollaan löydetty. Ja ehkä se aikuisuus myös, että sitten kasvettiin vähän, niin sitten rauhoitti meitä muuten niin kuin henkilökohtaisestikin molempia ja opetti meitä niin kuin pitämään ehkä sitä temperamenttia muutenkin elämässä niin kuin aisoissa. Niin kuin useasti ihmiselle käy, kun se kasvaa, niin oppii itseään käsittelee. Ja sitten myös se niin kuin arvostushan, mitä enemmän kokee yhdessä, niin kasvaa toistaan kohtaan joka kerta, joka päivä vuodesta toiseen. Että ehkä se ja se, että ollaan niin kuin jaettu tosiaan niin paljon, niin tavallaan ehkä molemmat meistä näkee sen kaiken ja se on niin tuolla sydämessä jossain se kaikki, että tavallaan niin kuin ihan sama mitä sitä olisi. Nykyään meillä on enemmän semmoista ihanaa, aika filosofista pohdiskelua. Me puhutaan asioista, me nostetaan molemmat juttuja, on se mun tai hänen elämässä tai meidän yhteisissä asioissa ja nostetaan juttuja ja keskustellaan. Ja meillä on niin kuin aivan mahtavia monien tuntien niin kuin iltamiakin, mitä me vietetään. Aikuisten iltoja. Juttelemalla. Niin, jopa. Mutta että ollaanhan me aika hömelöitä, että kyllä ne meidän jutut on edelleen vähän höperöitä ja hassujakin, mutta me niinku puhutaan ihan oikeasti. Ja sit niinku, mun mielestä on ihanaa, että Essi on yksi sellaisia ihmisiä mun elämässä, että kun hän ei ole mukana tässä bisneksessä, mitä mä teen, hän seuraa katsojana kotoota ja kuulijana. Niin mun mielestä on ihan mahtavaa, mulla on semmoinen voimavara, että mä voin niinku kysyä häneltä niinku puhtaasti, miten hän on kokenut ne asiat sieltä käsi, mitä mä esimerkiksi teen. Ja mä saan häneltä ihan mielettömän hyviä niinku perspektiivejä mun asioihin ja mä arvostan niitä mielipiteitä tosi paljon. Ja eikö se ole aika ihanaa, että kaiken tämän härdellin keskellä on myös ihmisiä, joita ei niinku yhtään kiinnosta, että mitä median maailmassa tapahtuu. Joo, ja eletään ihan tavallista elämää ja mä rakastankin sitä, että mulla on tää mun duuni ja sitten mä oon tuolla studioilla tai oon tossa maikkarilla tai muualla täällä pyörimässä ja hoida hommia ja sitten studiovalot sammuu ja pistää ovenkin ja lähden kotiin, niin mulla on siellä se ihan tavallinen elämä ja kaikki nämä normaalit, arkiset, ihanat asiat ja nämä vanhat ystävät, joiden kanssa on ollut jo ennenkin näitä hommia ja sitten me jaetaan nämä nyt vaan yhdessä ja niin kuin tehdään, että tavallaan mä rakastan sitä, että mulla on se ihan normielämä ja niin kuin sitten tää työ on mulle se työ, mitä mä nautin tehdä ja mitä mä tykkään tehdä, mutta sit mun elämä on niinku sitä ihan tavallista. Essi tuossa sanoi, että hänen mielestä sä oot rentoutunut vuosien varrella tosi paljon siinä. Sä tietysti tulit julkisuuteen tosi nuorena, 2010. Sä olit silloin 7 vuotta nuorempi. Eli just, joo. Siis aivan tosi nuori, pieni. Niin, siis onhan se nyt niin vielä elämää kokematta ja
näin, että siis onhan se ihan fakta, että varmasti on niinku nimenomaan se rentoutuminen tullutkin tosi paljon varmaan just siitä, mitä mä tuossa aikaisemminkin puhuin näistä kaikista niinku itsensä löytämisestä ja uskalluksesta olla vaan niinku just se oma itsensä ja sanoa, mikä mulle käy ja mikä ei, että kun kyseessä on mun elämä ja näin, että tavallaan oppii pikkuhiljaa sitä, että miten tämä homma pyörii ja näin, että kyllä se alkuun niinku on ollut niinku mullekin, niinku varmasti monille muillekin justiin nuorille, jotka tuohon hyppää maailmaan mukaan, tähän maailmaan, niin se oli vaikeaa ja siinä oli omat tottumisensa ja se, että miten pääsi siihen kaikkeen sisään, että oppi ymmärtää, miten nämä hommat oikeasti toimii ja miten tämä maailma pyörii näissä bisneksissä ja sitten, ettei ole niin vietävissä enää ja sitten tavallaan niinku se, että kun tulee se uskallus vaan olla puhtaasti sitä, mitä on ja mennä kohti niitä omia unelmia, niin sitten tavallaan myös siinä rentoutuu matkan varrella, kun oppii ja kokee, että päivä kerrallaan ja me mentiin eteenpäin ja mä menin eteenpäin ja sitten löytyi niinku se oma tie siinä pikkuhiljaa ja oppi niinku sen kanssa elään. Niin kyllä se varmasti niinku on ollutkin sellainen, mikä on näkynyt tuohon viereen niinku näille ystäville, jotka sen on niinku siinä kokenut mukana, että varmasti kokenut. Sehän on ollut sulle aika pitkä tie, jos miettii, että miten sä missiksi päädyit. Niin sä oot jo ihan pienenä 8-vuotiaana tyttönä sanonut, että okei, että sä haluat missiksi. Ja Tikkurilan Anttilan muotinäytökseen äiti on sut aikanaan vienyt ja sieltä se kaikki on lähtenyt. Lola Odusoka on kuulemma hurmannut sua. Joo, siis tää olikin nimenomaan sillä, mä halusin olla näyttelijä ja mä halusin olla niinku esiintyjä ja mä halusin silloin lavoilla työskennellä ja tehdä mallintöitä ja sinne mä niinku lähin. Halusit sä olla julkis? Ei, se ei ollut se juttu, vaan niinku se työ. Mä halusin tehdä niin, mä rakastuin koulussa niihin, kun me tehtiin niitä kaikkia musikaaleja. Mä rakastin sitä niinku luovaa semmoista itsensä ilmaisua ja niinku niitä teatteriesiintymisiä ja tanssia ja niinku sitä, että tehdään omalla keholla jotain ja tuotetaan tavallaan tunteita ja elämyksiä ja niitä fiiliksiä ja musta ne oli aivan ihania niinku, ja se vei mut niinku mukanaan. Ja sitten samalla lailla silloin, kun mä menin juniorina sitten näihin mallimaailmahommiin, niin musta oli aivan ihanaa päästä niinku näyttelemään niissä kuvauksissa erilaisia fiiliksiä ja niinku luomaan juttuja ja niinku tilanteita ja sitten siellä lavalla oli tosi kiva vetää ja niinku se lähti tavallaan sieltä ja sitten silloin kerran tosiaan Lola oli siellä juontamassa yhtä tapahtumaa, missä mä olin lapsimallina esiintymässä catwalkilla ja sitten mä katsoin sitä, että jumansuikka, että on kaunis nainen ja onpa upea, että kun se puhuu niin rempseesti ja räiskyvästi naureskeli ja touhusti. Silloin mä sanoin meidän äitille, että ei vitsi äiti, mäkin haluan olla tollanen. Ja mä en edes niinku tiennyt, että Lola oli mikään missi. Ja että se niinku misseys ei ollut mulle se juttu millään tavalla vielä, että, niinku, että mä haluan olla missi. Se ei ollut se, vaan niinku, mä halusin olla joku semmonen, niinku, hän oli niinku siinä karakteerissaan. Niinku, hän oli semmonen niinku iloinen ja reipas ja semmonen, mitä mä ihailin niinku tavallaan pikkutytön silmiin, että onpa niinku vahva ja upea nainen. Ja sit mä sanoin äitille, että mä haluan olla tommonen. Musta tulee joskus tommonen kanssa. Ja niinku sitä äitille, että ajaa, tiedätkö mikä toi Lola niinku on? Sitten mä en mä tiedä. Lola on Miss Suomi. Sitten mä ajaa, no musta tulee sit varmaan Miss Suomi. Ja siitä lähti niinku tavallaan se. Mutta sä oot ollut tosi pienestä saakka hyvin päämäärätietoinen ja tavoitteellinen. Ja vois sanoa, että jopa niinku perfektionisti. Lukiossakin sun keskiarvo hipoo 10. Ja sit jos niinku katsoo sun uraa, niin se näyttää, että niinku menestys seuraa menestystä. Niin huomaat sä ikinä itsessä sellaista piirrettä, että sä ikään kuin vaadit liikaa? Miksi et vois päästää itsensä vähän helpommalla? Joo, toi on itse asiassa sellainen, mitä mä harjoittelen edelleen. Toi on niinku yksi näitä asioita, mitä mä treenaan ihan koko aika. Mä annan niinku itselleni enempi siimaa ja sit mä harjoittelen sitä, että mä yritän oikeasti hirveän paljon kuulla sen kaiken, että kun joku sanoo, että sä vedit hyvin. Ja niin kuin se on se, mitä mä haluan niin kuin keskittyä, että mä myös kuulisin sen ja niin kuin ymmärtäisin sen niin kuin oikeasti takoa tähän omaan kalloon, että niin kuin, että ihan hyvin menee. Ja niin kuin se, että tavallaan niin kuin, mä oon aina ajatellut niin kuin sillä, että pitää hirveästi tehdä ja antaa kaikkensa ja niin kuin puskee, että niin kuin tavallaan antaa niin kuin koko sydän siihen, mihin hyppää. Niin silloin sitä voi niinku toivoakin, että pärjää. Mutta mun isä on sanonut mulle tosi fiksusti. Mun isällä on paljon semmoisia fiksuja elämänlausahduksia, mitä se mulle heittelee. Ja se on aina sanonut mulle, että kuule Viivi, että kun sä vaan annat kaikkesi ja teet parhaas, niin se riittää.
Että niinku ihan sama kuin pitkälle se sit vie, mutta se, että kun sä oot tehnyt parhaas, niin kukaan ei voi vaatia sua tekemään enempää, kun se oli kaikki, mitä sä pystyit antaa. Ja sit sä voit ainakin olla itse tyytyväinen siihen, että vitsi, kattoo silmiin, että oikeasti mä annoin kaikkeni. Ja niinku, sit olla siihen iloinen, että niinku, mihin itse pystyy niinku henkilökohtaisessa mittakaavassa. Ja tavallaan se on semmoinen, mitä mä rupesin silloin Tanssitähtien kanssa kauden aikana pohdiskelee ja sitten viime vuonna tai vuosi sitten tuossa Voitolla yössä ja nyt näissä kaikissa muissa haasteissa, mitä on tullut teatterimaailmassakin uusia erilaisia haasteita, niin mä oon miettinyt sitä, että hei, mä annan vaan kaikkeni, mä annan koko sielu ja sydämen tähän, mitä mä teen, koska mä rakastan sitä, mitä mä teen, niin se on sen arvosta, niin sit tavallaan niin kun kaikki, mitä siitä syntyy, niin että vaikka se ei aina voikaan olla mitään, että olipa tosi hyvä, ei tietenkään, mutta niin kuin se, että mä voin ainakin katsoa taaksepäin niin, että mä oikeasti tein kaikkeni. Ja mun ei tarvitse katua sitä, että olisin voinut tehdä vähän paremmin. Niin tavallaan on siinä se perfektionismi, mutta just tavallaan se, että mä yritän ajatella niin kuin positiivisuutta siinäkin, että jos mä ajattelen niin kuin hyvää, niin sit mä uskon, että se kantaa. No, jos miettii yhtä sellaista isoa juttua, tai tosi isoa juttua, mihin sä oot päässyt mukaan ja tekemään sitä yhtenä tiimiläisenä, niin tietysti Posse, joka tuli viime syksynä. Se oli tosi iso juttu. Kun on kyse kuitenkin, vaikka sä oot tehnyt TVtä aiemminkin, niin kun on kyse isosta primetime-ohjelmasta, jota katsoo 1,5 miljoonaa suomalaista, niin tunsitko sä konkreettisesti sen eron siinä esimerkiksi, miten ihmiset sua tunnisti tai miten sä sait palautetta? Mä nimittäin juttelin tästä Linnomaan Jaajon kanssa ihan vastikään. Hän on tehnyt tosi pitkän uran ja on hyvin suosittu radiopersona ollut, mutta hän sanoi, että siinä vaiheessa, kun meni tekemään miljonääriohjelmaa, niin homma kyllä, että hän huomasi sen eron konkreettisesti kadulla ja ruokakaupassa, että ihmiset tunnistaa ihan eri tavoin. Joo, ja onhan noissa niin kuin ylipäänsäkin sit, kun puhutaan suorasta lähetyksestä, niin niissähän on ihan oma jännitysmomenttinsa. Että nehän on ihan niin kuin eri fiilis tavallaan. Mulla oli onni siinä, että kun mä lähdin Posseen mukaan, niin mä olin tehnyt tosi monta suoraa lähetystä. Että oli se Tanssitähtien kanssa Voitolla yöhön 10 jaksoa per ohjelma ja sitten lukuisia muita, niin kuin Saturday Night Livekin silloin aiemmin keväällä, missä kävin myös näyttelemässä. Ja sitten oli se teatteri kanssa, että mä oon näytellyt teatterissa James Dean musikaalissa. Joo. Ja itse asiassa ensi kesänä myös Turussa, että tervetuloa vaan Samppalinaan myös kattelemaan. Siellä on tulossa kivaa musiikkikomedia by the way. Mutta niin se, että tavallaan oli niinku kokemus siitä, että mitä se on, kun suora lähetys lähtee. Tai niinku, että mä vertasin myös teatteriin siihen niin, että silloin kun teatterissa alkaa show ja se näytös alkaa, niin sehän on tavallaan suora lähetys. Se show vetää niinku alusta loppuun ja se vedetään kerralla sen illan aikana. Ja siinä ei laiteta poikki mitään. Että jos se kohtaus meni huonosti, niin sitten ei voida sanoa niinku yleisölle, että hei sori, mä otan uusiksi tän. Tää meni näin. Että niinku, siinä vaan pitää sitten tilanteen mukaan niinku yrittää sillain selviytyä. Että vaikka kävis mokia, niin sitten korjata ne omalla parhaaksi näkemällään tavalla siinä hetkessä, niin tavallaan suorassa lähetyksessä TV:ssä on se ihan sama. Että jos menee joku ihan möhläksi, niin sille ei voi minkään, sitä vaan jatketaan eteenpäin. Just vähän näin. Niin kuin radiolähetyksessä vähän myöskin. niin kuin tää. Joo, just näin. Niin tavallaan, että oli niin paljon tommosesta niin kuin kokemusta, niin se henkilökohtainen niin kuin shokki siitä paineen määrästä ei niin kuin tavallaan ollut niin suuri. Mutta just tämä näkemys siitä, että miten se on niin kuin vaikuttanut siihen, niin kuin, että miten on vaikka tullut tunnistetuksi kaduilla tai just tämä, mistä mainitsit tuossa, että tuolla kaupoissa tai muualla, niin toki se niin kuin on siihen varmasti vaikuttanut. Mun mielestä ihana puoli siinä on ollut taas se, mä oon huomannut se jotenkin niin kuin tosi semmoisena kauniina asiana tavallaan, miten se nyt voisi sanoa, mutta että ton niin kuin Possen lähetysten jälkeen ja sen kaudenkin aikana, niin enemmän alkoi tulee semmoisia tosi sympaattisia kohtaamisia, niin kuin tämmöisiä, on niitä aina ollut, mutta niin kuin vielä enemmän semmoista, niin kuin, mikä sai tavallaan mun sydämen aina sykähtää, että niin kuin saattoi jotain nuoria lapsia, pieniä lapsia tai lapsiperheitä äidin ja isän kanssa
tulla jossain kauppakeskuksessa, kun on käymässä ostamassa vaatteita, niin sitten yhtäkkiä kadulla, että hei Viivi, että katsottiin toi teidän posse tossa tai joku jakso ja oli hauska se ja se juttu. Niin ne on niinku ne palautteet on niitä ihania, mitä on kiva kuulla, että saa niinku suoraan, koska näille ihmisillehän me sitä viihdettä tehdään ja näille ihmisille me niitä kaikkia niinku tunnetiloja ja arjen niinku vapautumista luodaan siellä. Niin se, että ihmiset on uskaltanut, että jotenkin tavallaan mä oon kokenut sen, että possen kautta ihmiset on saanut mut helpommin lähestyttäväksi ehkä. Että niinku se on ollut semmoinen ihana huomata, ja sitten tulee semmoisia ihania, että jonkun isä tai äiti tulee, että joo, me koko perheen voimin katsotaan teidän lähetys aina ja tallennetaan ja katsotaan sitten koko perheen kanssa, lasten kanssa yhdessä. Niin jotenkin ne on ollut semmoisia just niitä, mitkä saa mun sydämen sillain lämpeä ja sykähtää, että vitsi, ihanaa, että me ollaan pystytty tehdä jotain, mikä yhdistää jotain perhettä. Ja joku perhe pystyy lapsineen, vaimoineen, miehineen niin kuin yhdistyyn hetkeksi olla yhdessä ja katsoo ja pitää hauskaa sen meidän jutun kanssa. Niin tavallaan se on niin kuin mun mielestä tosi koskettavaa, että ihmiset saa oikeasti jotain ehkä tuommoista ihan sisältöäkin, niin kuin erilaista kivaa tekemistä yhdessä. Ja me ollaan voitu auttaa siinä. Niin se on niin kuin musta aivan ihanaa kuulla. Miten sitten kielteinen palaute? Meet sä esimerkiksi suoran lähetyksen jälkeen tsekkaamaan vaikka Twitteristä tai niin kuin, miten sä suhtaudut? No itse asiassa mä oon muutenkin niin kuin todella huono somen kanssa. Et mä oon ehkä maailman surkein päivittää mitään ja niinku tsekkaan viestejä ja kaikkea. Mä yritän ihan hirveästi ja niinku, kyllä mä vastailen ihmisille. Ja musta on niinku tosi kiva, että mullahan on inboxit myös, mihin voisit tuolla fanisivuilla, Fasessa ja muualla niinku laittaa viestiä. Ja mä usein niinku, mä oikeasti luen niitä ja mä vastaankin ihmisille, että varsinkin jos joku on jakanut mulle jotain niinku syvällisesti oikeasti ajatuksia, niin kyllä mä niin kuin koen, että se on tosi hienoa, että joku käyttää aikaansa siihen, että laittaa mulle sitä viestiä. Niin kyllä ehdottomasti niin kuin mun mielestä se on jopa vastauksen arvoinen juttu ja niin kuin ansaitsee se hetki myös takaisinpäin. Mutta niin kuin oikeastaan suorien lähetysten ja posse-lähetysten jälkeenkin, että kyllä ne on semmoista rumpaa ja haipakkaa ollut niin kuin se koko päivä ja ilta siinä, kun se suora sitten vedetään ja ohi, niin sen jälkeen oikeastaan niin kuin, siinä menee se oma tohinansa ennen kuin pääsee hyppään autoon ja sitten mä lähden ajan tonne pöndelle kotia ja näin. Niin siinä on aika niin kuin nollat taulussa sen jälkeen usein, että harvemmin mä niin kuin silloin suoraan ehdin mitään lueskelee. Et toki mä niin kuin haluan käydä tsekkaa, että onko tullut jotain niin kuin juttuja ja ajatuksia ja usein mulla on se, että niin kuin perhe on ne, jotka, mulla on ihanaa se, että läheiset on sellaisia, jotka tsemppaa ja on mukana, samalla lailla kun mä yritän olla aina heille totta kai mukana, niin sitten ne on usein niin kuin seurannut ja laittanut jo valmiiksi puhelimeen jotain viestejä, jostain ajatuksia eri asioista, mitä on tapahtunut se illan suoraan aikana vaikka. Niin sitten mä pääsen niistä suoraan näkemään sen. Ja sitten taas niin kuin, se riittää. No kyllä sekin riittää, mutta kyllä mä käyn niin kuin katsomassa sit myöhemmin ne kaikki muutkin, mutta että kaikkein paras mun mielestä on aina se, että mä haluan antaa hirveästi niille seuraajille aikaa ja niille faneille, jotka käyttää aikaa niin kuin muhun ja jotka tulee paikan päälle, niin mun mielestä jokainen heistä ansaitsee myös sen hetken multa kiitoksena, että toki heitä vartenhan sitä kaikkea tehdään ja niin kuin, että meillähän on studiolla aina niin kuin suoran lähetyksen jälkeen hetki, että me mennään ottaa niitä yhteiskuvia ja antaa nimmaria ja juttelee katsojien kanssa, jotka on tullut studioon paikalle. Ja ne on niin kuin semmosia, mitä mä koen, että on tosi tärkeitä hetkiä ottaa huomioon. Ne ihmiset, jotka on tullut paikan päälle ja mä aina yritän, niin kuin, mä en itse asiassa käy edes vaihtamassa vaatteita suoran jälkeen, että oon mä sitten ollut kermavaahossa tai missä tahansa, niin aina Instagramista löytynyt hauskoja kuvia jollain junioreilla, kun mä oon siellä mitä tahansa niin kuin velliä tai kermaa päällä, niin aina on jotain. Aina jotain, mutta mä jään aina niin kuin siltä suoralta, että toki siinä joku pyyhe saattaa olla kädessä, että saa paimat pois, mitä nyt on sattunut niin kuin suoran lopussa, mutta että jäädään niinku juttelemaan ihmisten kanssa. Ja ne on niitä hetkiä, missä saa sen ensimmäisen palautteen tietenkin. Että kun ihmiset on vielä fiiliksissä siitä suoran lähetyksen niinku hypestä ja flowsta, mikä siellä studiossa on ollut. Ja niinku ne sitten tulee heti siinä antamaan suoraan sen palautteen kasvotusten, että miten joku juttu meni ja oli hauska tai mistä he tykkäs ja näin. Niin sit ne on niitä semmoisia ihan niinku kasvotusten saatavia, niin ne on mun mielestä tosi hienoja hetkiä. Sä oot vuosien varrella varmasti tietyllä tapaa niin kuin tottunut tähän kaikkeen hässäkkään ja siihen, että ympärillä pyörii ihmisiä ja media on kiinnostunut ja haluaa haastatteluita ja näin. Onko sun omat rajat
siirtynyt vuosien varrella esimerkiksi median suhteen? Joskus misseyden alkuaikoina sä oot tehnyt aika henkilökohtaisiakin juttuja esimerkiksi silloisen poikaystävän kanssa. Tekisit sä enää näin? En missään nimessä. Ja sit se onkin ollut justiinsa niitä juttuja, että mitä tavallaan ei vaan niinku tajunnut. Ja niinku tavallaan se nuoruus ja jopa niinku hölmöys, sinisilmäisyys niinku kaikkea, että on vaan niinku mennyt eteenpäin. Että niinku tavallaan kyllähän se niinku elämä opettaa ja niinku ja sitten ennen kaikkea just se, että sitten kun mulla tuli se, että mä uskalsin sanoa asioihin, että hei, tää on mun elämä ja mun niinku juttu, että ei kukaan ulkopuolinen niinku pääse vaikuttamaan siihen, että se on mun päätettävissä, että mitä on. Niin siitä lähtien, niinku, kun mä sen tein sen päätöksen, että kukaan muu ei voi tietenkään mun elämää sanella eikä niinku tehdä niitä juttuja ja päätöksiä mun puolesta, niin siitä lähtien niinku, mulla on ollut aika selkeä toi linja, että on asioita, mitkä mä koen, että on niin arvokkaita, että ne pitää olla mun omia aarteita. Ja niin kuin puhutaan vaikka parisuhteet tai perhe-elämä, niin toki niin kuin saatan puhua veljestä ja äidistä ja isästä jotain ja niin kuin lähimmäisistä jotain niin kuin ohimenne, mutta niin kuin sillä, että se on jotain niin arvokasta se niin kuin ihan läheisyys, henkilökohtainen kotielämä. Se on niin kuin se tavallaan oma linnoitus, mihin voi mennä se elämä siellä, niin kuin se henkilökohtainen paikka, niin tavallaan jotenkin mä haluan sitä niin kuin suojellakin ja sit myös niitä jokaista ihmistä siinä, että ne ei kaikki välttämättä niin kuin halua tuohon rumpaan tai ne ei välttämättä halua julkisuutta millään tasolla, että ne on niin kuin täysin niin kuin onnellisia omassa elämässään, niin ei tarvitse sotkea niin kuin mun juttuihin, että mä haluan arvostaa niitä muita ihmisiä ja myös suojella heitä ja näitä lähimmäisiä sillä, että mä en myöskään vedä niitä siihen. Ja sitten niinku, sit se on myös mulle semmoista henkisesti tosi niinku tasapainosta, että mulla on se selkeä, että kaikki mikä liittyy mun työhön ja siihen mitä mä teen ja on niinku julkista sillä linjalla, niin se on niinku totta kai sitä, mistä aina keskustellaan ja voidaan puhua ihan vapaasti ja avoimesti ja rehellisesti ja omana ittenään, mutta niinku, sitten justiinsa se tavallaan, mitä siellä, kun mä menen kotiin ja paan sen oven kiinni, mitä siellä sisällä on, että toki siitä lunasta tulee paljon puhuttua ja näin, mutta ja niistä harrastuksista totta kai, mutta niinku se, että muuten, niin mun mielestä jokainen ihminen ansaitsee sen palan yksityisyyttä ja jokainen ihminen ansaitsee sen palan sitä harmoniaa, rauhaa, hiljaisuutta, semmoista, että siihen ei niinku tarvitse liittää enää ketään muita. Että tavallaan niinku arvostetaan omia naapureita tuolla normielämässäkin, että ei sitä nyt kaikkia heidän juttuja saa niinku udella eikä kuulukaan, että joka ihmisellä on niinku oikeus omiin asioihin. Hauskaa muuten, että Viivi sanoin sulle ennen tätä lähetystä, just ennen kuin mentiin suoraan lähetykseen, niin sanoin, että hei, meillä on tunti aikaa, että saat sitten ihan puhua. Joo. Ja sä kyllä puhut. Teen työtä käskettyä. Sä olet ihana puhelijat. No, mutta sä oot harrastanut suunnilleen vuoden taekwondo. Joo. Mä tiedän, että siitä on tullut tosi tärkeä juttu ja henkireikä sulle. Ja mä soitin itse asiassa yhdelle sun taekwondo-kaverille, eli Ritulle. Joo. Ja kyselin, että minkälainen oikein oli se asetelma ja se tilanne, kun sun veli Ville, niin hän on tosiaan tämän ryhmän valmentaja. Ja joo, yksi niistä. Joo, ja yhtäkkiä sitten sinne treeneihin pamahtaakin valmentajan julkissisko. Niin miten se oikein meni? No, sehän vaan putkasti sinne ja me katsottiin, että aha, nyt se Viivi on sitten täällä, että voi miten jännää. Ja ensin tietysti vähän ajateltiin, että no mitäköhän tuosta mahtaa tulla, mutta sehän osoittautui ihan älyttömän hyväksi tyypiksi ja on niin kuin hirmu reipas. Se tulee aina kädestä pitäen tervehtii kaikki, ketä se ei ole ennen nähnyt ja kertoo, että moi, mä oon Viivi. Se ei ole mikään diiva sille, että kai nyt kaikki tietää, kuka mä oon, vaan tosiaankin sille, että mä oon vaan Viivi ja sillä siisti. Ja siitä se sitten lähti ja sillä kun Villehän tämä hänen veljensä, niin se on niin kuin oikeasti meidän perheessä ainakin, niin se on ihan jumalasta seuraava, että se on niin älyttömän hyvä valmentaja, että sitten niin kuin Viivi on niin kuin vaan Villen pikkusisko oikeastaan, että ei sillä sen kummempaa statusta siinä mielessä ole. No, mitäs sitten taekwondo-treeneissä, kun okei, se on tietysti fyysinen laji, mutta siellä vaaditaan myös henkistä kanttia. Ja kun miettii Viiviä, niin hänhän on tämmöinen aikamoinen väkkärä. Niin minkälainen sitten on se treeniviivi? Miten se eroaa vaikka siitä viivistä, jonka kanssa käydään kahvilla tai joka me nähdään telkkarissa? No
kyllähän se aikamoinen väkkärä sielläkin on, mutta kyllä se hirveän hyvin oikeasti kuuntelee, mitä pitää tehdä, ja se oppii tosi nopeasti, että välillä se oikeasti ottaa ihan päähän, kun se oppii muutamasta kerrasta jonkun vaikean potkun, mitä me on siellä niin 1,5 vuotta hinkattu, ja aina menee vähän väärin, niin Viivi vetää se 3. kerralla se ei ole oikein, niin että se on tosi hyvä oppimaan näin, ja sitten kun on vapaampi hetki siinä, niin kauheasti hekotellaan ja naureskellaan ja vedetään kaulasta ja tehdään kaikkia juttuja siellä, että hyvin semmoinen monipuolinen tapaus. Että telkkarissa se näyttää välillä suorastaan niin kuin asialliselta, mutta... mutta se on vaan feikkiä, median luoma illuusio. Joo, just näin. Yle Puhe. Siinä siis Viivi Pumpanen, sun taekwondo-kaveri Ritu. Ai Ritu, ihana. Joo, telkkarissa saatat jopa näyttää asialliselta. Toisinaan vähän. Yritys hyvä. Hei, onko taekwondo sulle enemmän, onko se niin kuin fyysistä vai henkistä treenaamista? Se on molempia. Ja sitten niinku, sehän on muutenkin niinku lajina tämmönen tosi elämäntapa juttu. Ja niinku, että se, että mä oon sitä nyt itse ton reilu vuoden tossa treenannut säännöllisesti ja ollut mukana seurassa, niin se on kuitenkin ollut mullekin niinku tosi tuttu aikaisemmin, että on niinku kokenut sitä lajia ennestään totta kai niinku Broidin kautta, että Broidihan sitä nyt yli 20 vuotta harrastanut, että ollut valmentaja pitkään ja se on niinku tämmönen aika elämäntapa laji, että se on tavallaan niinku osa perhettä myös siinä, että siellä on kotona treenattu ja että lapsesta asti on ollut niinku isoveljen pyöritettävänä pitkin lattioita ja niinku sidonnoissa ja heitoissa ja ollaan niinku yhdessä harjoiteltu ja on ollut hänen sätkynukkena silloin aikoinaan, kun hän harjoitteli ja niinku että se on aika semmoinen laji kanssa, että se vetää mukana aika täysin ja tekee siitä elämästä sen tavan, että niinku siitä tulee aika henkinenkin juttu ja jotenkin niin kun mä olin harrastanut muita kamppailulajeja paljon kanssa aikaisemmin ennen kuin mä sitten päätin, että kyllä mä niin tuohon lähden messiin kanssa ja uskalsin hypätä Broidin seuraan mukaan ja näin, niin kyllä se on niin ollut semmoinen, mikä on vienyt ihan täysin mukana ja niin kuin rakastan niitä treenejä, ne on mun henkireikiä mun arjessa se hetki, kun mä pääsen sinne olemaan yksi niistä muista sinne salille ja sit mätätään ja siellä voi niin kuin tavallaan purkaa sen semmoisen henkisenkin paineen jopa myös ja mä rakastan, siellä on tämmöisiä Boomse-harjoituksia, mitkä on niin tämmöisiä liikesarjarato. Mitä harjoituksia? Boomsea. Se on korea. Ja se on siis niinku tämmöistä liikesarjoja tehdään niinku ryhmänä samaan tahtiin tämmöistä. Jotkut ehkä nähnyt jossain elokuvissa, kun kung fusta tehdään aamuisin vaikka vastaavaa tuolla jossain pihalla. Ja niinku, mutta se on sellaista niinku liikesarjoja tietyssä rytmissä, tietyllä räjähtävyydellä tehdään niinku samaan tahtiin kaikkien kanssa samoja liikkeitä. Ja niinku, se on esimerkiksi yksi, mistä mä tykkään tosi paljon sen kaiken muun treenin lisäksi tietenkin, mutta että se on niinku tosi tämmöistä meditatiivista just tavallaan ja niin kuin siinä ollaan läsnä hetkessä ja hengitetään ja tehdään niin kuin just sillä oikealla rytmillä kehon kanssa sitä tiettyä sarjaa. Mutta siellä on niin kuin paljon juttuja, miksi se on myös henkistä, että ja sitten lähdetään siitä, että kamppailulajit, taistelulajit, niin ylipäänsäkin niin kuin vaatii sellaiset, että sit kun lähtee vaikka otteleen, niin että jos siellä ei ole henkisesti tasapainossa tai läsnä, niin kyllä siellä nekkuun tulee. Että tavallaan se on sekä että fyysistä ja henkistä, että siellä on oltava niin kuin läsnä ja siinä tilanteessa mukana ja niin kuin tavallaan pystyttävä niin kuin kontrolloimaan itsensä myös henkisesti. Että sitten jos maltti menee vaikka, niin sitten käy huonosti aina. Se on sulle niinku voimauttavaa treeniä myös. On tosi. Voisiko sanoa silleen? Joo, ihan on monella tapaa. Kyllä se on niinku, joo. Ja sitten on tietysti niinku Ritu tuossa just puhukin, että siellä sit jos on aikaa, kun tietenkään salissa ei höpötetä, ei kuulu lajiin, niinku tähän pudofilosofiaan, että siellä omia juttuja höpöteltäisiin, että siellä mennään just niinku mestari tai valmentaja, kuka nyt silloin onkaan treeniä vetämässä, niin tehdään käskyn mukaisesti. Ja lajiin kuuluu niin kuin nöyryys ja kunnioitus tosi vahvasti ja mä koen, että ne on myös tosi tärkeitä sellaisia piirteitä muuten elämässä, mitkä opettaa. Ja mä koen, että kaikki, jotka on niin kuin taekwondoin lajissa mukana, niin jotenkin löytää myös muuhun elämäänsä sitä semmoista niin kuin respektiä muita ihmisiä kohtaan. Et se on ollut niin kuin tosi hienoa, mutta niin kuin Ritu tuossa just sanoikin, että se hauskuus siellä säilyy, niin sitäkin siellä on. Viivi, yksi kysymys vielä ennen kuin päästään sut lähtemään. Jos katsot elämää eteenpäin, niin mitä haluat vielä tulevaisuudelta? Apua, hirveän vaikea kysymys loppuun. Joo, ja sulla on 30 sekuntia aikaa. Apua. Mitä
haluat tehdä? Mitä sä toivot sun omalta mieleltä? No siis ehdottomasti haluan jatkaa niitä hyviä asioita, mitä on nytkin tässä elämässä. Ja kyllä se on se näytteleminen edelleen ja onneksi tää on tulossakin. Ja samoin nämä huikeat, ihanat juontohomma, mitä on päässyt tekemään. Ja kyllä mä toivon, että se elämä kantaa ja vie niinku mukanaan ja tuo niitä hyviä asioita omalla painollaan. Pikkuhiljaa. No ihan varmasti näin, en epäile hetkeäkään. Kiitos Viivi sun ajasta. Kiitos Tuija. Oli hienoa saada sut tänne vieraaksi ja sitten pian me nähdään Vitosella, että miten meni Atlantin ylitys ja kesällä sua näkee Samppalinnan kesäteatterissa. Kyllä. Myöskin. Kiitos.